Moi! Se kesäinen uistinkätkeilykisa saa nyt jatkoa. Ja tässä olisi se uistin, mikä kohti jemmataan tänne eteläsuomalaiselle Lohijoelle. En tiedä, joku saattaisi jo arvata, missä ollaan, mutta mä lähden nyt etsiä sopivaa paikkaa, mihinkä mä jemmaan tän uistimen. Tänne kun tulee elo-syyskuussa, niin näkee hyppiviä lohia. Ja tuolla oli joku ukkeli kelteisillä, ilmeisesti joku kalamies menossa aamupesulle, mutta jätetään se rauha. Samaan tapaan kuin viimeksi, niin mä jemmaan tämmösen Kuusamon suurhaukilusikan, missä on kalastuskanavan tämmönen laserkaiverrus tuolla toisella puolella. Eli jos löydät tämän uistimen, postaa tää kuva molemmin puolin, ota kuva tästä ja laita Instagramin kalastuskanavan direct-viestillä mulle tai sitten lataa se omaa Instaa ja täkää kalastuskanava siihen. Ja tän uistimen löytäjällä niin on luvassa aika kiva setti kalavehkeitä. Ja tuonne pussiin mä laitan tämmösen Pikemaster-starran. Eli tää on ihan uusi kalastusohjelma, mikä alkaa tuossa alkuvuodesta. Et jos kiinnostut, mikä tää oikein on, niin käy tsiikaa toi linkki, mikä löytyy videon lisätiedoista. No niin, eli uisti menee jemekseen tänne kiven alle. Pistetään se tonne alle kunnolla piiloon, niin se ei näy mitenkään tuolta ulospäin. Siellä se on. Ja paikka on tämmönen. Lohijoki etelässä. Moni varmaan arvaa. Mutta tää, mikä koski tää on ja missä tää on tarkalleen, niin se onkin sitten toinen juttu. Eli jos tykkäsit tästä ideasta, niin paina tuota peukutusnappia siellä, niin tiedän, että jengi on tykännyt tästä, niin tehdään tästä perinne ja julkaistaan aika ajoin lisää näitä. Eli mä seison nyt kiven päällä, minkä alla toi jemmattu uistin on. Eli jos tuut etsiä tätä, niin kannattaa ottaa vapa mukaan. Tää on nimittäin aika lailla täynnä lohta. Tuossa just yksi kaveri sanoi, että oli haavinnut toisen kalamiehen lohen, mikä painoi semmoinen 8-9 kiloa, eli lohta on joessa. No just kun oli lähös täällä, niin kaveri lähetti kuvan lohesta, mikä oli tullut tuossa vartti sitten. Ei muuta kuin hyvää kalastussyksyä kaikille. Se on moi!